asiakohtaan 4 hyvinvointipalveluiden lisämääräraha-esitys tälle vuodelle. Ja avataan tästä keskustelu ja puheenvuoron pyytän valtuutettu Kortesaan jokana. Niin, arvoisa puheenjohtaja, Sinikas on tiedustelikin jo sähköpostin välityksellä tässä pykälässä olevaa asiaa. Tai vastauksen asiasta pyytäisin kiinnittää kuitenkin huomiota hyvän hallintotavan mukaan, kun muutetaan budjettia, niin muutettaisiin sitten ne luvut ja näytettäisiin uudet luvut valtuutetuille. Ja tulen tekemään tällä esityksen, että Oulun kaupungissa otetaan käyttöön toimintamalli, jossa budjettia muutettaessa esitetään asiakohdassa valtuutetulle vaikutukset ja päätettyyn budjettiin. Tämä on aloite valtuustoaloitteita. Ja lisäksi asiakohdassa esitetään uudet luvut ja uusi toimintakate. Ja positiivista minun mielestä tässä asiakohdassa on se, että hyvinvointipalvelujen kustannuskehitys on saatu taittumaan ja menot on saatu taittumaan, eli kasvu on siinä ollut tällä hetkellä melkein 0%. Se on positiivista. Tehdään valtuustoaloitteita on jättänyt esiin. Kiitoksia ja ei muita työtä puheenvuoroja, niin päätetään pykälä 4 ja lisäksi määrähaisitys esityksen mukaan hyväksytty.